leiso isokoskia ylioppilaskunnan laulajat Matti Hyökin johdolla lauloivat Karkon Laanin säveltämän Sylviän joululaulun. Eija Vilpas, olisit kaikista mieluiten halunnut tämän laulun Mauno Kuusiston laulamana. Niin, mutta Onko, sitä ei löytynyt. Sitä ei nyt löytynyt täältä. Onko Mauno Kuusisto sellainen lauleja, jonka musiikkia olet mielessä kuunnellut elämäsi varrella? Ja kyllä, joo. Ja jotenkin tämä just tämä Sylviän joululaulu, niin muistan sen niin kuin lapsuudesta ihan, että että se tuli radiosta hänen esittämänään. Että ihan varhaisempia muistoja ylipäänsä joululauluista niin oli se, just se Mauno Kuusiston esitys. Että se on jo on semmoinen rakas. Millaisia muita hetkiä tulee mieleen, jos vaikka lapsuutesi jouluja? Onko jotain näin nyt erityisesti mieleen? No, aika semmoisia perinteisiä nekin olivat, että tota, Samalta, samanlaiset, perinteet kuin mitä mulla on itselläni ollut sitten oman perheeni kanssa aikuisiellä ja itse äitinä. Että ne on jatkunut aika sillä tavalla, että isolla porukalla aina vietetty. Että mun lapsuudessani meidän isällä oli paljon siskoja. isä oli isosta perheestä, niin ne tärit tuli kaikki kotiin. Niin meillä oli tosi paljon porukkaa. Että meidän, mun isäni perheessä oli yhdeksän lasta ja isä oli vanhin. Ja ja tota, sitten Seta oli nuorin ja niillä oli 16 vuotta melkein ikäeroa. Siinä välissä oli sitten näitä tyttöjä paljon, jotka asuivat jo pois, mutta ne tuli kaikki aina jouluksi. se oli iso, iso ison, ison porukan juhla, että se oli kivaa. Lapsena muistan vaan sen, että nautti sukulaisten kanssa olemisesta paljon. Oletko sellainen ihminen, että tykkää olla isolla porukalla muutenkin? No kyllä mä tykkään siis sille, kun on jotain syntymäpäiviä kotona järjestää lasten tai noita tommosia, mitä meillä nyt on ollut, rippijuhlia, ylioppilasjuhlia, niin kyllä ne on kamalan kivoja, kun tulee väkeä. Ja sitten mulla on semmoinen kanssa ystäväpiiri, joka on säilynyt kellokoskelaisia ystäviä. Mä oon sieltä kotoisin, niin tota, e meillä on semmoinen va vahva ystäväpiiri, että me tavataan sillä porukalla kanssa. Et meitä on sellainen kymmenkunta, vähän vaihtelee että aina miten ihmiset pääsee, mutta tota ihmistä ja sillä sakilla sitä aina tavataan. Ja ne on ihmisiä, jotka mä oon tuntenut kohta 50 vuotta. <laughs> ja tietysti työkavereita ja näin, että kyllä mä tykkään olla ihmisten parissa tai niinku sakilla. Mitä sitten näyttelijänä, kun olet lavalla, niin mitä vuorovaikutus yleisön kanssa, mitä se sinulle merkitsee tai mitä se tarkoittaa? Millaista vuorovaikutusta voi olla? No, se on hyvin tärkeä se vuorovaikutus, koska se on yleisöä varten se esitys tehdään ja se esitys on olemassa vasta sitten, kun on yleisö. Että niin kauan kuin sitä harjoitellaan, niin se on meidän keskinäistä ja se, sitä tehdään ja hiotaan. Ja, se on valmis sitten, kun yleisö tulee saliin. Sitten se on vasta esitys. Se, se on, niin kuin se vuorovaikutus tapahtuma on hyvin tärkeä tietysti siinä. Et sitä on hyvin erilaista, että, että Se on joku semmoinen niin yhteinen hengitys, mikä syntyy sen yleisön kanssa, että on niin erilaisia, että jotkut yleisöt nauraa Nauraa ihan kauheasti ja reagoi äänekkäästi. Jotkut on hiljaa, mutta silti se ei tarkoita, etteikö ne tykkäisi tai seuraisi tai nukkuisi. Että tota, se läsnäolo voi olla hiljaistakin. Jos semmoisethan on tietysti kaikista hankalimpia jos ihmiset on niin kuin, no teatterissa sellaista ei tapahdu, mutta että keikalla, että jos menee niin myöhään esiintymään, että ihmiset on jo tuiterissa, niin silloinhan se on, mutta sitten onneksi on mikrofoni. Sitä voi hyödyntää nykyajan tekniikkaa, Kyllä. ei tarvitse olla missä antiikin kreikassa, missä ei, ei ollut tuollaisia. Aivan. Mitäs, onko eroa sen suhteen, että missä päin Suomea olet? Oletko huomannut yleisöissä eroa? Ollaanko jossakin Hämeessä erilaisia Nyt, kuin vaikkapa e, e, Helsingissä. On, e, ei oikeastaan että jännä juttu että usein ajatellaan, että itäpuolella ihmiset on niin kuin, reagoi voimakkaammin ja on niin kuin, äänekkäämpiä ja mukana ja iloisempia mutta kyllä mun mielestä ihan tavalla Turussa ja Tampereella on niin kuin, tosi nauravaista porukkaa ja vastaanottavaa että ei siinä ole eroa. Et sen ehkä huomaa että sitten kun menee No kyllä Helsingissäkin on ihan hyvä, hyvä yleisö, mutta et sitten kun menee tuonne kauemmaksi, miss, kun Helsingissä on niin paljon tarjontaa, niin sit ihmiset on jotenkin niin iloisia, kun tulee sitten, niin kun heille järjestetään esityksiä, kun heillä on pitkät matkat mennä teattereihin. sitten kun menee pienemmille paikkakunnille, niin ihmiset on jotenkin, tai on kiitollisia siitä, että sinne tullaan ja on mahdollisuus nähdä esityksiä. Kun, niin kuin ihmisiä, jotka ei ole paikkakuntalaisia tai sitten ylipäänsä että on, menee mu, niin maaseudulle, niin se on oikein hyvä ollut se palaute just silleen, niin että et kiva kun me, meillekin järjestetään. Millainen on Eija Vilppaan unelmarooli? Mm. Mitä haluaisit vielä tehdä joskus? Mm. Njö, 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 njö. <laughs> Mulla ei varsinaisesti ole sellaista unelmaroolia, että jutut on niinku unelmia. Että tällä hetkellä nämä, mitä mä nyt teen, niin, on, niin mä olen unelmissani, unelmieni keskellä, että teen just sitä, mitä haluan tehdä. Et ei, et se on jotenkin se työyhteisö. Ja sitten se juttu niin kun kokonaisuutena niin on tärkeä. Et mä en osaa tällä hetkellä sanoa, mikä olisi niin kun nyt just semmoinen tietty rooli, mitä haluaisin tehdä. Että ne haaveet on enemmänkin niitä jut kokonaisuusajatuksia jutuista, minkälaisia juttuja haluaa tehdä. Minkälaisia esimerkiksi? hyviä näytelmiä. <laughs> hyvä teksti ja kiva porukka ja hyvä ohjaaja. Semmoisia. <laughs> Kaikki haluaa varmasti samaa, mutta et, ei, en mä osaan nyt, ei mulla ole mitään semmoista tiettyä mitä, asiaa, mikä, mikä, on, olisi joku semmoinen huippu himottava. Että ne omaan työhön liittyvät asiat on, mulla on, mä aika paljon kirjoitan, niin on lähinnä semmoisia kirjoitusajatuksia, mitä mulla on niin työn alla, että että niiden kanssa pitää painiskella, niin sitten unelma toteutuu, kun saa valmiiksi. Kiitoksia, että tulit tänne. Nyt sinulla on valmiina jo tuulipuku Joo, päällä Pirre tämä... esitystä varten. Alaosa vaan. Alaosa vaan. <coughs> sinut nyt menemään teatterille ja vaihtamaan myös sen alaosan, että ei tarvitse mennä puoliksi Pirren lavalle. Näin, näin on varmaan hy hyvä <coughs> järjestys. Mutta kiitoksia, että tulit tänne vieraaksi Joo, oikein, oikein hyvää jouluodotusta. Samoin kaikille kuulijoille.